Helvetisti kiitoksia lahjoituksesta. Tässä pääsis nyt sitten vaikka ostaa niitä euron purilaisia, mutta Pasi taitaa ensi viikolla käydä jossain kerrankin kunnon ravintolassa katsomassa, että saako sieltä palvelua. Mä tahtoisin oikeesti vittu sellaiseen jonnekin hienosto ravintolaan, mistä sais niinku sais tilata vittu litran maitoa tai kaljatuopissa maitoa. Vittu kun ne on niin saatanan herkkuperisen mestoja, että pitäisi joku pikkunen nätti lasi olla semmonen vittu. Ei jumalauta. Mennään katsomaan jostain. Mikähän olisi semmonen, ei nyt mikä seurahuone, mut siis joku saatanan mesta. Katsotaan, saadaanko me saatana maitolasia ja täytyy käydä tutkimassa, että mitä tuossa Lahdessa olisi ravintolaa, minkä voisi käydä testaamassa. Ei mitään hirveän prämeitä, mutta kyllähän se äkkiä 20-30 laskuhan sieltä jysähtää, vaan ne aika kalliita noin ravintolat, mutta jos kävisi testaamassa. Kiitos lahjoituksesta.